Se on kyllä yksi asia, mikä kiinnostaa, kun pääsee puhumaan nyt noiden ohjelmaryhmäläisten kanssa siitä, että minkälaisista kaikista palasista se tekeminen koostuu. Jäikö paljon artisteja pois, jota olisi halunnut, ja kävikö joidenkin artistien kanssa tosi hyvä jäkä tai muuta? Että millainen prosessi se on tänä vuonna ollut? Uusi ohjelmaryhmä, tai sanotaanko eka, että vanha ohjelmaryhmä, ehkä pikkasen kasvoi ulos ja oli aika ottaa uudet tyypit tuohon ohjelmaryhmään. Ne oli ollut jo mielessä osa niistä aikaisemminkin, ja sitten oikeastaan valittiin ne ihan sen oman kokemuksen, miten nämä ihmiset tuntee. Ja mitä jos festareilla ei olisikaan pelkkää makkaraperunaa, tai mitä jos taas oikeasti makeen näköinen paikka, jossa niinku voi olla niitä semmoisia, että mä vaan seison tässä ja kaikki mun ympärillä näyttää älyttömän siistiltä ja olen onnellinen. Mun mielestä Flow on sellainen lifestyle-festari. Siinä on niinku taidetta, ruokaa, musiikkia, kulttuuria, ihmisiä, katumuotia. Flow on tosi paljon enemmän kuin vaan noin artistit, jotka soittaa siellä. Kai ihmiset mieltää sen musiikkifestivaaliksi, mutta siinä se muodostuu suuremmasta määrästä osia. Ja vaan mieluumminkin sellaisia, että luo jotain uutta informaatiota, että saadaan ihmisiä miettimään, että vau, wow, että enpä tiennytkään, että tällainen on olemassa, mutta olipa hieno juttu. Ja se oikeastaan liittyy vähän siihen, miksi me halutaan tehdä myös kaikkea muuta kuin sitä musiikkia tuolla tapahtumassa. Että ikään kuin saadaan ihmiset jollain tavalla kohtaamaan ja yllättymään. Ja tämän alan niin kuin vika lainausmerkeissä on se, että sä voit tietysti kirjoitella paperille kaikennäköisiä nimiä ja sitten olisi, että tämä olisi kova juttu, mutta sitten se on ihan toinen asia, että mitä sä niistä oikeasti pystyt buukkaamaan. Vuodet vaihtelee ihan älyttömästi, että tämä vuosi on ollut mielettömän niin kuin mukava, kun kaikki on natsannut silleen pam pam pam, että teet tarjouksen, onnistuu, ajatellaan tätä artistia. Niin sit se on niinku just kiertueella ja me tietysti ollaan aika vahvoilla kansainvälisten ohjelmahankintojen kanssa, mikä liittyy aika paljon siihen, että meillä on hyvä tämmönen niinku yhteispohjoismainen yhteistyö. Meilläkin on sellainen kolmen festarin niinku Way Out Westin ja Öijen kanssa, että tehdään kolmen festarin tarjouksia, niin on ne ihan mielenkiintoisia niinku kolme festaria, niin monesti ne menee läpi sit semmoista järkevät tarjoukset. Et se, että sä buukkaat yhden tuollaisen ison räppistaran, niin sä buukkaat sillä 30 jotain pienempää, ei enemmän, sä voit tehdä sillä yhden päivän melkein sillä. Ensisijainen asia, jota ajatellaan artistia mietittäessä, siis kun puhutaan näistä niin kuin isojen lavojen ylätason artisteista, ei ole se, että myyks tää tosi paljon lippuja, vaan se ensimmäinen on se, että onko tää Flow-bändi. Mä en tiedä, olisiko Flow ollut enemmän räppiä, jos mä en olisi ollut siellä koko ajan silleen, että ei. No ehkä se, mikä siinä on säilynyt, niin on edelleen se, että kyllä me yritetään tehdä sitä niinku itsellemme. Että ei me niinku tavallaan edelleenkään ihan oikeasti sitä niinku ohjelmaa mietitä silleen, että okei, että nyt ollaan täällä vaikka Suomessa ja mikäs täällä nyt myös paljon lippuja, että buukataanpa sellaista ohjelmaa. Ei me silleen ihan tyhmyyksiä. Tää toki välillä on niin kovia juttuja, että vaan haluaa tehdä sen, maksaa ylihintaa, kun se on kumminkin osa Flow-ohjelmaa. Sitä ei olisi mitään mahdollisuutta tehdä missään, niin kuin tiedäksä, klubikeikalla. Et se on niin kuin mahdottomuus nähdä ikinä. Ne on niin kuin tavallaan naston juttu, sit pistää vähän niin kuin hilloa palaa johonkin, vaikka se ei olekaan niin iso nimi, mutta tietää, että se on vaan niin kuin älytön keikka. Mä oon vähän niin kuin miettinyt näitä skandi-artisteja eniten Flowlle. Ja sit kun ehkä sellainen Håkan Hellström, Veronica Maggio-ajattelu on vähän niin kuin kulunutta, ja Ruotsissa tapahtuu tosi paljon kiinnostavaa silleen R&B ja hip-hop-puolella, niin mä halusin tuoda sitä Flowlle. Kyllä mä niin kuin näkisin, että tässä 10 vuoden aikana niin kyllä Flow on aika paljon vaikuttanut siihen, minkälaiset niin musiikki- ja tapahtumamarkkinat nykyään Suomessa esimerkiksi on. Mä luulen, että parhaat hetket on ollut melkein sitä, kun me ollaan oltu vähän eri mieltä. Mitä aluksi vaikka ehkä vähän niin kuin, jopa vähän silleen ujohteli sen suhteen, että kuinka vahvasti mä nyt voin dumaa muiden ehdotuksia. Että jos joku tulee ehdottaa jotain, niin saanko mä sit olla silleen, että tää on musta ihan paskaa. Kyllähän se ohjelma myöskin muodostuu mahtavasta yleisöstä. Että et tavallaan, jos ei meillä olisi niin avomielinen yleisö, niin eihän me voitais tehdä niin kuin noin siistiä ohjelmaa. Niin aina helposti sä oot siellä jossain festarilaista, että minkä takia ne nyt on hommannut tän, niin miksei siellä ole tätä ja miksi, että tää olisi ollut nyt niin paljon relevantia, tää olisi sopinut paljon paremmin kuin tää. Ja sit se aika nopeasti se tuli siellä kyllä sit selväksi, että ei se oo mikään, että sä mene karkkikauppaan, mistä poimit niin kuin ne parhaimmat pääkallot ja niin kuin lakut. No mun mielestä nyt on kyllä silleen ehkä paras Flow ikinä kasassa. Ja isompi Flow kuin ikinä. Niitä onnistumisia kun tulee, niin, ne on, niin kuin, niistä tulee itselle kaikista makein fiilis, kun sä näet sen niin 15-20 000 ihmistä siinä. Et joku The XX:n
Pimeästä tai Karibuun eka vierailu niin päällä on ihan huikeet. Se on ehkä haastavin se saada se niin viimeinen, kun lähet himaa, niin saat silleen, että huh, mieletön keikka. Ai saatana, kun tulo hyvä festivaali.